J. Kärkkäinen Oy on suomalainen perheyhtiö, jonka juuret ovat Ylivieskan kaupungissa Pohjois-Pohjanmaalla. Ylivieskassa, Lahdessa, Oulussa ja Iissä sijaitsevat tavaratalot tarjoavat asiantuntevaa asiakaspalvelua sekä laajan valikoiman merkkituotteita aina edulliseen hintaan. Kärkkäisellä asiointi onnistuu helposti myös verkossa. Tervetuloa ostoksille koko perheellä. Tältä osin molemmat joukkueet lähtivät hyvin pitkään levänneen. Tässä on ollut maajoukkuetauko välillä ja 3 viikkoa on jo aikaa siitä, kun edellisen kerran joukkueet ovat pelanneet. Sitten nousee Aapo Hakala. Ersek ottaa pallon pois. Lähtee. Tuossa täytyy tulla kortti, oli kyllä niin selkeä virhe ja kampitus, että virheen lisäksi tuosta uskoisi, että nousee kyllä keltainen kortti. Tämä ottelusarjahan jatkuu maanantaina, jolloin pelataan sitten Sovon kotiottelu. Sovon kotiottelu pelataan saamani tiedon mukaan Loimaalla. Eli ylihuomenna maanantaina. Ersik lähtee kovaan vauhtiin. Löytää sitä Väinälä, mitä tekee Väinälä, antaa siihen Tirkkosen, mutta Tirkkonen ampuu ohi. Ersik. Voka vastassa. Heikkilä tulee kuitenkin ja blokkaa tilan pois. Väinälä ampuu sinne ja jälleen jalkatorjunta Laaksoselta. Siinä oli Kadyä vastaan. Juho Alasuutari. Mitä tekee Alasuutari? Istrevi vastassa. Alasuutari pitää palloa. Heikkilä lähtee ampumaan. Jälleen on siellä kiperä tilanne siinä. Nyt oli jo hieman onneakin Laaksosella, mutta oli lopulta jo 3 Sovon pelaajaa Heikkilä ympärillä äsken. Heikkilä antaa sinne. Ja siinä oli Atte Häivälällä puolestaan Heikkilä pelaava paikka, mutta Marko Laaksonen torjuu. Ertsek. Väinälä lähtee ampumaan jalkatorjunta ja melkoista pingpongia siellä pallo tekee, mutta näin vaan. Nostamaan jalalla. Ertsek. Aapo Tuomas Hakala. Nyt on pussi vastakkain siellä Toivolan kanssa. Miika Toivola tulee ja 10-27 pelattu. Virheet kotijoukkue 1, vierasjoukkue 2, maalit 0-0. Mitä sitten kun Voka ampuu ja sieltä tulee maali. Hieman helpon näköisesti pääsi lipsahtamaan Toivolan selän taakse tuo maali, mutta ei se mitään. Kaikki maalit, jotka sääntöjen mukaan tehdään, niin lasketaan. Ersek tulee estää pallon menon. Ja jälleen tulee torjunta, jalkatorjunta. Ertsek antamaan sitä. Ja mitä tapahtuu seuraavaksi? Ei mene vieläkään maaliin. Kyllä Seferi tai Voka ampuu, uskoisin näin. Niin ampuu, mutta Toivola torjuu ja Henri Heikkilä. Ja sitten tulee Jarmo Junno ja nyt ei! Atte Häivälä on aivan yksin tuossa maaliin edessä, mutta niin vaan saa Sovo puolustus vielä estettyä tuon maaliin. Pelaa useassa vaihdossa ikään kuin pakkopeliä konsonaa. Mitä tapahtuu nyt sitten, kun Tirkkonen siellä pallokas ja vieko menee maaliin? Ei mene ainakaan vielä, mitä nyt tapahtuu. Ja ei, Istrefi tulee ja Alasuutari. Häivälä. Mutta siinä tulee Aapo Hakala, joka sitten ottaa pallon Atte Häivälältä pois. Ja nyt sitten Niceholder näkee tuossa virheen ja viheltää Sieville 4. rikkeen, antaa myös Heikkilälle keltaisen kortin. Mutta Somerokinhan voi otteitaan terävöittää. Somerolla on ollut, niin kuin nytkin, on ollut vaarallisia paikkoja ja vain 10 senttiä ohi Toivolan vartioiman maalin tolpan menee tuo tuikkaus. Ja 3 sekuntia aikaa Toivola varmaan pyrkii hakemaan pitkää heittoa. Ertsek, lähteekö laukomaan? Ei, jos tänne lähtee heti laukomaan tuosta. Ja näin. Mennään tauolle. Someron johtaessa 0-1.
Ja Sievi lähtee rakentamaan ensimmäistä hyökkäystä. Täällä on hieman hidastempoista on peli tällä hetkellä. Siinä oli kyllä lähellä. Hertzeg. Paine ei riitä, jos ei tee maaleja. Tirkkonen lähtee ampumaan. Ampuu ohi. Siinä osui. Hyvin. Tuomarit ovat tässä pelissä kuitenkin selvinneet. Ja nyt menee sitten Somero 0-2 johtoon. Bussi karkaa siitä, hänen lipsahtaa pallo Alasuutarin käsittelystä ja hän pääsee vasta hyökkäyksestä tuikkaamaan. 0-2. Eli tehoja ei noihin rakenteluihin ja noihin tilanteisiin, joita kuitenkin lukuisasti on niin alan löytyä. Ja nyt on sitten jälleen tuurilla ja taidolla Laaksonen nappaa tuon pallon. Toki siinä oli hieman epäonnekas pomppu hänelle. Ja heti vasta hyökkäyksessä Pettersson ampuu kohti Toivolaa. Juho Alasuutari löytää Henri Heikkilän. On tulossa siirretty virhe tuossa. Tirkkonen jää pyörimään tuohon ja nyt tulee paitsi virhe, niin tulee myöskin Tuomas Hakalalle varoitus tuosta tilanteesta. Pikkuhiljaa hiipii Sievi rintama lähemmäs kohti Someron maalia, mutta ei ole tilaa. Nyt pääsee Tirkkonen sieltä karkaamaan ja pääsee kääntymään, mutta Laaksonen torjuu. Hertzeg ottaa pallon, Väinälä lähtee karkuun. Mitä tekee Juho Väinälä? Antaa Tirkkoselle pallo. Ei pitäisi syöttää. Junno lähtee ohittamaan. Tirkkonen, Hertzeg, Väinälä. Ja nyt kun maali ei. Jotakin merkkejä annetaan ja siinä tapahtuu sitten vaihto toiselle puolelle. Ja nyt sitten tulee Junno ja Juho Väinälä kaventaa! Aikansa hieroo, niin lopultahan sieltä maali tulee. Kun aikansa osuu, niin lopulta osuu. Tämä ehkä olisi tälle pelille Sievin osalta aika osuva vertaus. Junno. Hertzeg. Pakola. Hertzeg Junnolle. Väinälä. Ei! Siinä Tirkkonen juoksi hieman ohi tuosta tilanteesta. Ei pysty. Istrefi. Toivola säntää maaliin. Nyt ottaa Hertzeg pallon pois. Ylivoima hyökkäys. 3-2 vastaan. Mitä tapahtuu? Toivola torjuu. Siellä on nyt mielenkiintoisen näköistä bing-bongia tuolla Toivolan maalilla. Voka ja Istrefi eivät kuitenkaan pysty tuota maaliin reagoimaan. Nyt on sitten maalivahdin kanssa vastakkain Istrefi, mutta Toivola kylmettää miehen tuossa kohtaa. Pakola. Hertzeg. Lähtee laukomaan ja vaikka ei lähtenyt laukomaan. 10 sekuntia peliä jäljellä. Junno. Siinä oli kyllä ottelu ja näin käy. Tiukkojen loppuvaiheiden jälkeen Somero voittaa tämän pelin maalein 1-2. Meillä oli lopussa jännittäviä tilanteita ja painetta ja Jarmo Junnola 4 sekuntia ennen pelipäätöstä todella mahtava paikka ratkaista pelin meneminen jatkoajalle, mutta Marko Laaksonen ottaa kyllä tuossa ison torjunnan ja näin Sovo siirtyy ottelusarjassa 1-0 johtoon.